Tervetuloa Siinan satusohvalle. Lähde eläinten mukaan riemukkaalle retkelle. Mutta minne tämä iloinen ja meluisa joukko eväskoreineen ja kaikki ne tavaroineen mahtaa olla matkalla? Se selviää, kun seuraavaksi luetaan Tuut matkaan! Kaikki kyytiin! Oletteko valmiita? Nyt lähdetään! Tuut! Hei! Vauhtia rattaisiin, possu! Tuut! Rrn! Tötöt! Meillä on kiire! Seis! Stop! Seeprat suojatiellä. Odottakaa hetki. Tuut! Hitaasti ylämäkeen. Vauhdilla alamäkeen. Huiskis hei! Kuka on eka? Rannalla! Pyyhkeet ja hatu ja hyvä kevää. Juokse, hiekka polttaa. Sukella. Loiskii.